Terve. Pistin kärryyn uuden renkaan. Satakaksikymppinen vanha velsa. Tässä keskellä vielä pintaa, vähän pykiin. Alako epäilyttää vähän kuin tämmösiä pullistumia ja sormen allakin jousto, että olisiko tuo aika vaihtaa uusi kumi. Joo, siinähän se on. Merisataset 15 vuotta. Piti laittaa, kun tuota pitäisi vielä joku kuorma viljaa ajalle. Mä tuli yllätys, niin tuossa on tuo Vanteen pelti on tuota paksumpi kuin entisessä. Tässä tämä on paksumpi tuo rauta. Tässä tämä vanha pultti, tihjäkirja pultti, niin tuosta tästä tuohon pultti päähän tämä kierreosa, se on tuota 45 milliä ja se jää niin kuin näkyy, niin muutama milli jää vaille. Ihan yleitä, niin pitää hommata uudet nämä pultit, niin saa varmasti pysymään kiinni. Ja näköjään entinen omistaja joskus laittanut vissiin hitsillä heppiin nämä pultit. Nyt joutuu käsi alakuun pitää, mutta pitää vielä pistää tämä viimeinen pultti tuonne reikkä ja mylveikkelä nykästä kiinni. Joo, niin kulkee kaupan maalla, niin hommata pitemmät, kun nämä tulee kuitenkin tasalle. Saa varmaan se 5 milliä pitemmät, no kierre osaa olla, niin saa pysymään varmasti kiinni. Eiköhän tuo loppuajan kestä tuo loppupuintiin ajan tuo rengas paikallaan, niin laittaa vähän paremmin sitten. Ei kerkiä käydä isommassa kaupassa nyt. Valametti odottaa, että milloin päästään viemään kärryä pellolle. Tosi hyvä keli paistaa ja tuulee, niin lähteä puimaan vielä tuonne jyviä. Joo, onhan tässä murtumallikko kärry ala, kun peräiset kumit saattaa olla. Nämä oli jotakin 250 kappale nämä kumet. Oliko ne tuota pyörimissuuntakin näkyy. Tupeille sinne kikynä se kankaa. Tässä en väärin muista, niin oliko tässä peräti 2,5 paaria maks. Eikö mikä tuo? Joo, 2,5 paaria. Tässä ollaan 14 kankaiset. Mutta eipä siinä, niin mä lähden puimaan. Palataan, se on moro.